Moikka moi, Pevo tässä. Haluaisitko käyttää jotain selainta, joka ei ole Edge tai Chrome, mutta Firefoxikaan ei ole vielä innostanut? Haluaisit ehkäpä selaimen, joka olisi pikkusen yksityisyydestä tarkka, mutta kuitenkin siinä olisi sama yhteensopivuus web-tekniikoiden kanssa kuin näissä jättiläisissä. Sellainen löytyy, nimittäin Brave. Tässä videossa katsomme, miten voit asentaa Brave-selaimen, miksi asentaisit sen ja tietysti vähän mikä ylipäätänsä on tämä Brave-selain. Ennen kuin asiaan mennään, muista käydä tilaamassa kanavani, tällä tavalla saat uusia digivinkkejä aina tuonne omaan somesyötteeseesi joka päivä. Kannattaa myös käydä tykkäämässä tästä videosta, se auttaa kanavaani huomattavasti, erityisesti jos tykkäsit tästä videosta, teen niin, mutta se myös auttaa sinua, koska te opettaa sosiaaliselle medialle, että tämän tapaisia oppimisvideoita kannattaa näyttää sinulle lisää. Mutta sitten asiaan, tutustutaan Brave-selaimeen. Bravein asentaminen tapahtuu seuraavasti. Suunta osoitteeseen brave.com ja komenna täältä suoraan Download Brave. Bravein asennusohjelma tämän jälkeen ladataan. Saat siitä ilmoituksen selaimeesi ylä- tai alalaitaan selaimesta riippuen. Tästä ilmoituksesta voit suoraan napsauttaa tätä asennusohjelmaa ja asennus alkaa. Syötä sen jälkeen tietokoneesi salasana, mikäli tarvis, tai muuten hyväksy asentamisoikeudet. Bravein lataaminen alkaa sitten. Bravein lataamiseen menee pieni hetki riippuen internetyhteytesi nopeudesta, ja sen jälkeen asennukseen menee vielä pieni hetki siihen päälle. Tähän ei pitäisi mennä kovinkaan kauan. Voit vapaasti käyttää tietokonettasi asennuksen aikana, sinun ei tarvitse jäädä tähän odottelemaan. Kun Brave on asentunut, se käynnistyy itsestään. Pienennetään muut sovellukset sisään ja katsotaan hieman Bravea. Näemme täällä alhaalla sen kauniin leijonakuvakkeen. Huomioi, että sen kuvaketta ei ole oletuksena kiinnitetty tehtäväpalkkiin, napsauta sitä hiiren kakkospainikkeella ja valitse kiinnitä tehtäväpalkkiin eli pin to taskbar ottaakseni se käyttöön. Braveissa on alussa tervetuliaiskierros. Jos haluat katsoa sen, voit napsauttaa nuolinäppäintä ja käydä läpi asetuksia. Esimerkiksi voit halutessasi tuoda toisesta selaimesta selaustietosi. Sen lisäksi saat vielä muutamia ilmoituksia Braveista, esimerkiksi noiden suojauksesta ja sen sellaisesta. Voit myös määrittää kolmantena, mitä oletushakukonetta haluat käyttää. Mikäli haluat pysyä yksityisempänä, valitse DuckDuckGo. Mikäli haluat taas, että jokaiset hakusi tukisivat planeettaamme puiden istutuksen muodossa, valitse Ecosia. Jos taas haluat löytää tarkimpia mahdollisia hakutuloksia, valitse Google. Tässä esimerkiksi valitsemme Ecosian. Komennan tästä sitten määritä oletusarvoiset, määrittääkseni selaimessa tuon käyttöön ja viimeistelen. Tämän jälkeen selain on valmis käyttää. Sinun ei tarvitse tehdä muuta kuin lähteä kirjoittamaan tänne www-osoitteita, kuten aina muutenkin. Kas näin. Bravea käytettäessä on muutama asia, mitä saatat haluta noteerata. Selaaminen muuten on tietysti samanlaista kuin kaikissa muissakin selaimissa. Löydät täältä paluupainikkeet, uudelleenlataamiset, löydät täältä myös kirjanmerkiksi tallentamisen. Selainrivin perässä on kuitenkin muutama lisäpainike. Esimerkiksi leijonan kuvaa painamalla pääset katsomaan suojausta. Brave-selain yrittää blokata erinäistä seurantadataa, mitä eri sivuilla on. Pystyt täältä ottamaan sen tarvittaessa pois päältä, mikäli esimerkiksi olet jollain sivustolla, mikä tarvitsee saada laajempi pääsy. Esimerkiksi jos vaikkapa olet ostamassa Facebookista mainoksia, mainosten blokkaaminen ja sen sellainen saattaa tuottaa ongelmia. Löydät Bravista myös sivusta valikon, joka on hyvin samanlainen kuin missä tahansa Chromium-pohjaisessa selaimessa, kuten esimerkiksi Edgessä. Täällä on tosin joitakin erikoisuuksia, kuten Brave Rewards, jolla pystyt ansaitsemaan rahaa Bravin käytössä, sekä joitakin muita toimintoja. Huomioi, että täältä löydät myös yksityisikkunan käyttäen Tor-verkkoa. Tämä on hyvin erityinen yksityisyysikkuna. Tämä ei ole normaali yksityisen selaamisen ikkuna, vaan ikkuna, missä tuo linkki avataan Tor-verkon avulla. Tämä salaa erittäin tehokkaasti kaiken, mitä teet ikkunan sisällä. Ennen kuin lähdet surffaamaan, odota, että alalaidassa kerrotaan Tor-yhteyden onnistuneen, ja sen jälkeen avaa haluamasi www-sivu. Huomaat, että sivu saattaa latautua joissain tapauksissa hieman hitaammin Tor-verkosta johtuen. Mutta tämä on vielä jytkympi yksityisyystila kuin mitä normaali yksityisyys. Se ei pelkästään siis tee sitä, että tätä tietoa ei tallenneta tietokoneellesi, vaan liikenteesi kierretään Tor-verkon kautta, ja näin sitä on äärimmäisen vaikea seurata. Tällainen on Brave-selain. Siinä on muitakin hyviä puolia, kuten esimerkiksi se, että jos asennat sen mobiiliversion, sen kautta pystyy katsoa YouTubea niinkin, että näyttö on taustalla parilla asetusmuunnoksella, minkä olen käynyt läpi aiemmassa videossa. Tietokoneella Brave on kuitenkin myös erittäin hyvä selain, se kunnioittaa yksityisyyttä varsin hyvin, ja siinä on monia suojaustoimintoja, mitkä tekevät sitä erittäin mielenkiintoisen selaimen.
Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Me voimme kiittää ja kuittaa.